Perjantai olikin sitten aika kova kisapäivä, eli siellä oli 8 Suomen ukkoa menossa lavalle. Ja aamulla siinä tuli pientä sähläystä värien kanssa, niin mä en ehtinyt ihan kaikkien perään katsomaan, niin ei liian tumma kuitenkaan kannata tuolla olla, niin nämä klassikki ikäluokkakisaajat oli sitten käy suihkussa siinä aamulla. Ja lähdettiin taas bussikuljetusta odottelemaan hotellin ulkopuolelle, niin Jevehän oli siellä taas tankkailemassa kaksin käsin kaikkea, mitä oli ikinä saanutkaan johonkin muovirasiaan survottua. Siitä taas taisi olla Viron joukkue taas samaan aikaan matkassa ja kisa paikalle. Heti katteltiin siellä sitä Jeven väriä, niin kondissa oli ihan timanttia, kehitystä oli hyvin tullut parissa vuodessa, mutta väri näytti nyt suoraan sanottuna jopa tonne Santa Susannan valoihin, niin pikkasen liian haaleelta. Ongelmana siinä oli se, että nämä ei ollut, mä olisin tietysti voinut ehkä huoltajana näitä herroja muistuttaa siitä, että ottaisi myös mukaan sinne kisapaikalle vähän ylimääräistä väriä, mutta ei ollut tullut mukaan, niin sitten sitä ei ihan siihen alkukilpailuun ehditty enää saamaan. Joten piti mennä pikkasen haaleella värillä alkukisaan. Jeven sarja, Junnu Klassikki, yksi iso lainappi, siinä oli 13 kisaajaa. Aika pitkään siinä jätkiä seisotettiin ihan etuanatomisessa ja siinä ehti jo jonkin verran arvioimaan, mitä sijoitusta hakemaan sieltä. Ja ainakin sen näki ihan etuanatomisesta, että ei siellä ainakaan yhtään Jeveä kireempää ukkoa. Pari pikkasen isompaa kyllä löytyi, varsinkin ihan etuasennon perusteella, mutta aika hyvää lupailija tossa vaiheessa. Sitten kun siitä päästiin tähän esivertailuun, niin siinä olikin heti vierellä tämä tsekkiläinen Vitsahula. Tosi mallikas, linjakas kaveri, joka oli silloin 2012 edellisen kerran, kun Jeve oli neljäs, niin tämä oli ollut hopeella silloin. Se tosi näytti kyllä nyt, että se ei ollut edes yhtä kireä kuin silloin 2012 ja Jeve verrattuna oli jopa pehmeä. Mutta tosi mallikas ukko ja lihasta löytyy tosi hyvin tohon sarjaan, jos selkää ei lasketa. Esivertailujen jälkeen, niin sitten sieltä tuli ihan odotetusti siihen ekaan call-outtiin, niin Jevelle kutsu siellä oli vierellä. Tää tsekki Sahula, sitten tollanen aika kireä polakki ja joku aika isojalkainen kaljukaveri. Mutta näytti alustavasti siltä, että se kärkikolmikko olisi tää tsekki, Jeve ja sitten se puolalainen. Okei, tää Sahula, vaikka se onkin törkeen hienot linjat ja mallikas kuin mikäkin ja on lihasta kaikkialla muualla paitsi selässä, niin oli vaan pehmeä oikeesti. Varsinkin kun siinä on vierellä sitten, myös tämä puolalainen oli oikeesti kireä, mutta ei pärjännyt siinäkään Jevelle, koska Jeve oli ihan änkyräkireä. Ei tuolla EM-kisoissa edes kaikki bodaussarjat mukaan lukien ollut kauhean monta vastaavanlaista tiukkuutta. Se puolalainen puolestaan, niin okei, sillä oli tosi hienot etureidet, pyöreet, kireet, rinta oli kova. Mut heti kun se kääntyi sivu- ja takaposeerauksiin, niin siinä alkoi lihasmassassa häviämään selkeästi, koska Jevellä se taas menee niin päin, että oikein etuasennoissa se pysyttelee mukana noiden isompien ukkojen kanssa, mut sitten sivu- ja takaposeerauksissa oikeastaan jopa alkoi lihasmassassa viedä niitä. Toisinkin sivulta jalat on tosi kovat ja takaposeeraus kauttaaltaan hyvä ihan vaan jo sen kireydenkin ansiosta ja selkä on hyvä. Etuposeerauksissa on käytännössä oli tossakin kisassa tasasinta, koska niillä muilla se etunäkymä on melkein paras. Jevellä, okei, kädet on tosi vahva, mutta silti ne sivu- ja taka-asennot on vielä paljon kovemmat kuin se etuasento. Heti kun käännyttiin sivulle ja taakse, niin mun mielestä se oli aika game over Jeve hyväksi, mutta ei vielä voinut hirveästi juhlia, koska kyllä se etunäkymä merkkaa yllättävänkin paljon. Alkukilpailu, kun oli taputeltu, niin siinä välissä oltiin ehditty saamaan sieltä hotellilta ukkojen väriä, niin mä maalasin saman tien siinä Jevelle yhden kiekaa, koska siellä oli Liquid Sunrays. Se on ihan vihreätä tököttiä, kun se maalaa siihen iholle, mutta se alkaa siitä hiljalleen muuttua sellaiseksi punertavan ruskeaksi. Niin se tiedettiin, että se ei välttämättä ihan kokonaan se sävy ehdi siitä muuttua, että se jää ehkä pikkasen vihertäväksi, mutta oli pakko saada tummemmaksi ukko siihen finaalia varten. Sitten jätkät finaaliin lavalle ja nyt näytti siltä, että Jeve oli ainakin tummuudeltaan samaa luokkaa muiden kanssa, että se kyllä se pikkasen viheräs se väri vielä, mutta sillä nyt ei voinut mitään, että se ei vaan ehtinyt muuttua tuossa ajassa, kun jouduttiin backstageillä maalaamaan. Kyllä siinä jo näki finaalissa, että kyllä se on kärkikolmikko ihan selkeä. Just tämä, mikä oli alkukilpailun perusteella katsottu, tsekki, Sahula, sitten Jeve ja sitten tämä puolalainen tummahiuksinen.
Ja mä olin sanonut jo alkukisan perusteella Jevelle, että nyt on niin kuin kaikki mahikset näyttäisi olevan ihan voittoon saakka. Että muista se ja niin kuin poseeraa sen mukaan, esiinny siellä lavalla niin kuin voittaja. Että tästä oli tullut myös muutenkin Suomen joukkueen johdolta vastaavanlaista ohjetta. Ja pikkasen poseerausasentoja oltiin viilailtu siellä. Hienosti kyllä esiintyi Jeve siellä ja se kunto on niin kova, niin timanttinen, että sitten kun ne sivu- ja takaposeeraukset oli vielä lihasmassassa paremmat kuin muilla, niin kyllä siinä alkoi jo pikkasen odottaa, että sieltä saattaisi tulla se paras mitali, mutta ikinä ei tiedä näissä kisoissa. Pakolliset vertailut finaalissa vedetty läpi, niin siihen sitten vielä pose downi päälle. Vielä vaparikierros siinä viimeisenä arvosteltavana osuutena ja Jevellä oli siellä suomalaisillekin tuttu Vangeliksen biisi. Kisa oli käytännössä sitten ohi, kaikki arvosteltavat kierrokset tehty. Jäätiin itse asiassa ekaksi siihen oikeastaan backstageille odottelemaan, että josko se palkintojen jako tulisi, mutta sen verran siinä jouduttiin välissä odottelemaan, että siirryttiin jopa sinne vähän makoilemaan yläkertaan. Mä siinä välissä rupesin jo maalailemaan ja öljymään näitä klassikkipappoja. Mutta sitten olikin lopulta jossain vaiheessa Jeven palkintoja ja vuoroja. Eihän siinä nyt tarvinnut yhtään jännittää niitä sijoja 4-6, että se oli ihan selvä juttu, että mitali sieltä tulee. Se oli enemmän jännityksen arvoinen juttu, että minkä värinen mitali. Ja sitten pronssillehan sieltä kuulutettiin tämä 2012 EM-hopeamitalisti Sahula. Ja kyllä siinä vaiheessa, kun oli enää kaksi hukkoa jäljellä ja toinen niistä on Jeve, kyllä siinä alkoi kaikilla suomalaisilla melkoisesti jännitys tiivistyä katsomassa. This is the final decision involving athletes from Finland and Poland. Second place and silver medal goes to Poland, Lukas Pavia. Jeve! Mr. Roscoe presenting the silver medal to Polish athlete. True Polish athlete in this final. Silver medal for Lukas Pabiak, and now only to announce the name of the winner from Finland, Jeve Ojala! Se oli siinä. EM-kultaa tuli Junnu Klassikissa Jevelle, että mitali kaulaan ja maamme laulu soimaan. Kirjaimellisesti maamme laulu, et ei ollut kansallishymni jostain syystä. Ja jos nyt tuosta videolta ihmettelee, mikä mölinä siinä taustalla kuuluu, niin siellä Otkiivikas puolihuumorilla lauleskeli Viron kansallislaulun sanoja siihen samaan tahtiin. In honor of the winner, the Finnish national anthem. Oi maate Suomi, Oh, my God.
Tuo oli kyllä hieno hetki kokonaisuudessaan, että se on kuitenkin Suomen klassikin ensimmäinen varsinainen arvokisavoitto, olkoonkin junnuissa, mutta ylipäätänsä jotain meikäläisen PM-kultaa, sitä nyt ei voi millään asteikolla verrata tohon noin. Ja onhan toi Jeve nyt ihan ihmeukko, että porukka ei ymmärrä sitä, miten harvinaista on, että ylipäätään voi päästä noin kireeseen kuntoon kuin mihin Jeve pääsee joka kisassa. Eli siinä ei ole enää tossa vaiheessa, kun dietataan käytännössä persekutsikondikseen, niin se ei vaan mene silleen, että no syödään vähän vähemmän ja liikutaan vähän enemmän ja sillä se tulee sieltä, koska silloinhan kaikki ukot tuolla EM-kisoissakin olisi ihan samassa kireydessä. Kun nyt oikeasti Jeve oli kaikki kehonrakennussarjatkin mukaan lukien, niin varmaan koko kisojen kireimpien ukkojen joukossa. Niin se on jo sellainen juttu, että siinä on genetiikalla aika iso rooli, että kuka pääsee noin uskomattoman kireeksi. Ja Jeveltä se löytyy, niin sen takia tohon vielä, jos saa pikkasen lihasta, ei edes tarvii kauhean paljon saada, niin on kyllä melkoinen potentiaali ukolla lajissa. Sitten kun oli kisa ja palkintoja jaot ohi, niin sieltä lavalta pikkasen yllättyneen olosena asteli alas junnujen Euroopan mestari. Hyvä aamuavaus. Joo. Euroopan mestari. Mä lähdin nukkumaan, kun väsyttää. No sulla on 2 päivää. Näytäis vähän sitä mitalia sieltä. Se on ihan nähty vissiin. Joo. Tämmönen mä kuuntelin sitä. Mä silloin kuvaan sitä Petterin kisaa, tiiäks sä? Ja melko komeen mitalin lisäksi niin tuli myös melko komea pokaali. Taisi olla ensimmäinen Suomen missään miesten sarjoissa tullut Euroopan mestaruus, niin 81 Jari Leinon junnujen EM-kullan jälkeen. Toi on aika harvinaista herkkua, kuten Jeve itsekin jossain vaiheessa sitten tajus. Ei näitä ihan joka päivä kyllä. Ei tuu.